No niin, ensimmäisen päivän leiri Rivgojavrin eteläpuolella hyvin tuulen suojassa ja sään suojassa. Pikku vaivaiskoivua löytyy, sitten löytyy pikku puro, josta voipi juoda ja siinä voi tiskata astioita. Ja siellä jossain puitten takana hämöttääpi sitten seuraava kohde. Muutama komea tunturi ja kiva tunturilaakso siellä ja kohti vuoreja suunnataan. Heili haluaa pestä hampaat, se onnistuu tuossa koskessa oikein hyvin. Tai mikä puro nyt sitten onko. Täydellinen telttapaikka. Ei liian lähellä järve, ei ole liian kova tuuli. Mukavasti on polttopuuta, vaikka me ei nyt nuotio tehtykään. Tuulen suojaa. Hyttysiä on pikkasen, mutta minkäs sillä mahtaa. Sateista säätä luvattiin, mutta hei, komea poutasää on, ei mitään hätää täällä. Tästä sitten jatketaan etelää kohti ja katsotaan, miten matka taittuu. No niin, ja raikas lähde pulppua siinä. Jääkylmää herkullista vettä suodattunut tuolta tunturin läpi satoja metriä. Se on hyvää. Aivan erinomaista. Tuolta se on. Sieltä se suodattuu sadevesi. Tunturin läpi. Ja maistuu aivan erinomaisen hyvälle. Oikein bueno. Nopeesti pikkasen maisemaa vielä tässä välissä. Tuonne päin oltais menossa. Ei hullumpaa. Ei ollenkaan. Upeat on maisemat täältä päin. Vähän turhan kirkkaasti paistaa tuo aurinko. Näin niin kuin kuvausta ajatellen, mutta. Eipä se siinä. Manuaalitarkennus, että vaan taas vähän mitä. Yeah. No niin, vuodojohto. Ja tämä oli vähän niin kuin tarkasti tiedossa, että se kannattaisi varmaan tuolta yläjuoksulta kiertää, mutta toisaalta tämä oli lyhyempi reitti. Siellä on tunturi, tuonne pitäisi mennä, eli siis tästä vaan alas. Kosken yli ja sitten tunturia pitkin tuonne ylöspäin. On muuten kova edessä. Ja sitten lähdetään taas tuonne suuntaan menemään. Katsotaan miten käy. No niin, kuvissa vuodajohka ja tästä kohdin me sitten pääsimme kuitenkin yli. Ihan ok ylitys oli, ei siinä jalat tietenkin kastuu, mutta niinhän se kuuluu kastua. Ja vuodajohka. Hyvin päästiin yli. Ei siinä. No niin, kakkospäivä, kakkosleiri. Vuodojohka on onnellisesti ylitetty. Ja siellä päin näkyy nytten sitten, mikäs tunturi tuo nyt onkaan, täytyy luntata, Divkagaisa. Ja siinä keskellä näkymää pieni vesiputous, joka tuolta korkealta tuntureelta tulee. Ja siinä olisi ruittotjokka. Ja tuonnempana sitten aivan mahtava tunturi, Ruittokaisa, nousee sieltä sitten reilun 1000 metrin korkeuteen. Pikkasen ikävästi aurinko paistaa nyt linssiin tuolla suunnassa, mutta siellä päin sitten katsotaan, mitenpä mulla tää kartta tässä on. Onko se tuo nyt sitten Jorkastatvari ilmeisesti? 600 metrin korkeudessa aurinko paistaa siihen. Ja tuolla päin laaksossa sitten on vuodojohka. Ja vuodojohkahan me ylitetään. Tai
aivan onnistuneesti. Siellä näkyy teltta, jos näkyy. Ei ollenkaan huonommat maisemat täällä päin. Kyllä minä tykkään näistä maisemista. Sinne sit vaan vesiputousta kuvaamaan ja pikkasen koskea kuvaamaan ja katsomaan millaista säätä tulee. Eilen tuli ropisemalla vettä, mutta kyllä se me sit selvittiin. Ja aurinkokin paistaa välillä. Näin. Jee, se tässäpä meidän leiri ja siinä näkyy kengät on kuivumassa ja kaikki retkikeittimet sun muut on siinä teltan kupeessa valmiina ja Heidi on virittänyt rinkan sadesuojissa tommosen käytävän aurinkosuojan, joka kivasti viilensi aamulla, kun aurinko paistui suoraan sinne. Ei ollenkaan hullumpi telttapaikka. Teltta laitettu tämmöseen pikku, mikähän tää nyt olis, pikku notko tässä, että se on vähän on tuulen suojassa, kun tuolta pohjoisesta tuulee aivan hirvittävästi. Ja hyttysiä on aivan tajuttoman paljon, kyllä. Mutta kyllä niistä hyttysistä aina selvitään. Ei siinä. Jos nyt näkyisi näitä hyttysiä, tulkaa hyttyset, niin kaikki näkee. Joo. Hyttysiä riittää. No niin, ja nopea video Jorgakstadvarin huipulta 644 metriä. Tuolla edespäin näkyy Lakselv ja jäämeri. Ja tuonempana sitten iso uo Javri, jonka ääreen varmasti mennään vielä kalastelemaan. Ja siellä olisi Difkakaisa, näkyy vähän heikosti. Ja sitten komea vesiputous nyt keskellä ruutua. Siellä vesiputouksen alapuolella meidän leiri tällä hetkellä ja tuossa edespäin sitten Ruittochokka siellä seuraava tunturi. Onkin sitten Ruittokaisa, kyllä. Tuonne pohjoiseen päin kaksi komea tunturia, joiden välistä pääsee sitten Vuorji-nimisellä vuorella, mutta me ei nyt aivan sinnasti päästä tällä retkellä. Ja siinä olisi Heili nytten sitten 644 metrin korkeudessa tuossa merkkipisteen kohdalla. Ja siellä alhaalla Lakselvan jokea ja Porsangmoen sotilastukikohta näkyy juuri tuossa keskellä ruutua. Tasan tarkkaan tuossa. Enkä noiden tuntureiden nimeä muista, mutta olisiko Halkavari jossain tuolla suunnassa. Ja takaisin pohjoiseen päin ja siellä Lakselvi ja jäämeri. Itse asiassa Lakselv tuolla suunnassa. Jes. Pikku yllätys täällä leirissä, sieltä tulee porotokka meitä kohti. Ja siinä on meidän teltta. Katsotaan, tuolta tulee poroja. Ja siinä menee poroja komeasti tuonne kosken suuntaan. Voi apua. Katsotaan, miten meidän käy. Ne on jo melko lähellä. Toivottavasti eivät tule päälle ja syö meidän kaikkia eväitä. Jeps, jeps. Porotokka. Ja osasivat kiertää meidän leirin. Kävi siis hyvä tsäkä. Eivät syöneet meidän eväitä. Siellä meidän vesiputous takana. Nyt en jalustaa kerennyt tietenkään ottamaan sitten. Kiva yllätys tähän torstai-aamuksi. No niin, ja torstai 19. heinäkuuta 2012, kuudes leiripäivä ja teltta kivasti tuommoisessa notkelmassa.
Iso Uo Javrin rannalla, eli Iso Uo järvi. Venäläinen Pentagon linssi tässä nytten. Ja suurin piirtein tuolla suunnassa Lakselv, pikkasen koillisessa ilmeisesti. Ja siellä huippu, jonka nimeä en muista, mutta myö käytiin siellä. Kiivet. Joo, ja äsken sekoilin, venäläinen Helios-linssi tietenkin. Ei ole Pentagon tämä, ja Heili on teltan näköjään saanut jo purettua. Tarkoittaisikohan se, että pitää pikkuhiljaa lähteä, vissinkin. En enää muista, mitä olin selittämässä. Iso Uojavri. Sieltä saatiin yksi pikku rautu. Norjalaiset paikalliset saivat enemmän kalaa. Heihin törmäsin siinä illalla. Oli pikku perhe siinä koiran kanssa. Heillä oli rautua, mahtavat kasat. Mutta siellä sitten sumun peitossa Divgagaisa. Katsotaan tuohon suuntaan. Ruitto Chokka näkyy siellä, sekin on aika hyvin pilviä peitossa. Eipä sada, ei. Tämmöstä jylhää komeata maisemaa täällä. Pikkasen paistaa aurinko tuonne huipulle. Ihan kiva, sieltä ei ihan yli mennä, mutta tästä kohta lähdetään kohti Lakselvia ja etsitään sieltä joku hotellin tapainen majapaikka sitten. Tai sitten heitetään lentokentän kupeeseen Jäämeren rannalle taas kerran, teltta pystyy sinne vaan. Katsotaan miten käy. Mahtava reissu on ollut kyllä tämä.